Huomenta. Mulla on ollut ihan kauhean hektinen aamu, tai jotenkin mä oon nukkunut niin pitkään ja sit ollut kaikki mitä pitänyt tehdä, ja nyt kello onkin kohta itse asiassa jo, näin tässä näin, 5 vaille 12, 1 vaille 12. Mä kuvan tänään teille My Dayn. Mun ohjelmassa on vähän sitä sun tätä, ja mä oon niinku, näette, mulla on kamerat latauksessa, takit ja vaatteet, kaikkea ihan höslimmässä. Mä en sitten mitä se tarkoittaa, mutta se nyt on just niin. Lähdetään frisbeegolfaan. Lego. Mäkin voisin tähän väliin nyt sanoa, että mä en oo mikään todellakaan edes hyvä pelaa Fribaa, että mä vasta niinku harjoittelen, mutta tää on semmonen kiva harrastus. Meidän mestarilla on tämmönen reppu oikee. Siellä on pyyhkeet, joo. Mehut ja kaikki. Fribaa kengät. Tänään on hyvä päivä. Tänään on hyvä päivä, no niin, näytä meille kuinka hyvä päivä sulla. Hei, mitä helvettiä! Hyvä! Mihin meni? Miten meni? Putti kulkee. Noin! Joo, voin sanoa, että ei ole ikinä mennyt näin huonosti. Just kun me tultiin tänne, niin mä sanoin, että joo, että viimeksi meni niin, siis maailman huonoite, että ei ole muuta kuin suunta ylöspäin. No, mentiin silti alaspäin. Me nyt palkitaan itsemme, meillä oli niin hyvä rundia. Tullaan tänne taikamaailmaan. Me käytiin hakemaan tämmönen otus tänne meidän kyytiin. Noin. Ja nyt me mennään pomppiin trampalle. Toi näyttää ihan AK sulta. Ihan sun näköinen kundi. Eiks oo vähän? Ole hyvä. Ja Rushin on itse asiassa yllättävän helppo mennä, koska se on Valimon ihan juna-aseman vieressä. Siihen on maks joku 100 metriä, että sen näkee siitä juna-asemalta. Et jos tulette esimerkiksi stadista, niin otatte vaan junan Valimoon ja that's it. Näin. Hyvä Jallu! Meillä oli kans Rushin Instagram-sivulla pienet kisat ja täällä on Julia ja Iida, jotka pääsi voitti sen kisa. Me kuvataan My Day-video. Osaatteko te mitään voltteja? Joo! Siis nää on ihan pro-tyyppejä. Mä saan pari volttia kans. No helppoa. Siis ne on ihan pro-tyyppejä. Mitä hittoo? Emmakin lähti menee. I lost my way. No words to say. Time flies by on my mind. I'm cutting down the wires. Feeling kinda tired.
to say. What? Time flies by. On my mind. I'm cutting down the. I'm cutting down the wires. Feeling kinda tired. Vaan jotenkin ihan hiessä ja niin kuuma, että niinku T-paidallakin pärjää täällä. Se on jotenkin jännä, että vaikka tuo vaan niinku hyppii ja tavallaan ei tee mitään niin raskasta, niin tulee älyttömän kuuma. Mennään sisälle. Te olette kaikki saman pituus, niin. Mikä pallo? Kotoa. Eli me oltiin siis ennakkokuuntelemassa Evelinan albumia 24K, se oli ihan älyttömän hyvä. Mulla on nyt jo sieltä yksi lemppari, että tuutte näkemään. Tai mä kerron sen joskus meidän Snapissa. Mut anyway. Ja nyt me tultiin tänne Julialle kattoo. Täällä on tämmönen pikkupallo. Siis kattokaa sitä! Se ei oikeesti edes tiedä, mikä se vielä on. Se vaan niinku on. Se yrittää nytkin hyppyä tähän kameralle ja mun ääni muuttuu heti, kun se tulee tähän. Moi. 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 Mitä kuuluu? Vielä pitää tosta starista päästä nyt himaa ja siihen on komea tuomiokirkko. Nyt vaan junalle ja siitä sitten kotiin, kotiin. Huhu, aika pitkä päivä takana. Kaikki on tullut tehty ja taas menty jo kaikkialla. Tässä nyt ollaan. Kiva, kun olette olleet mukana tätä videoa. Me toivottavasti nähdään seuraavassa videossa. Moikka!